Tässäpäs tulisi pikainen juomavinkki. Cream soda. Vanilja sen kuplivimmassa muodossa. Aivan, ei niinku minkäänlaista järkeä. Tää on niin hyvää. Aivan törkeän. Ai, että tämä tuoksukin. Huumaava tuoksu. Aika mukavasti puskee hattua tuohon pintaan. Mahtuuko kaikki? Ei ihan. Tuli muuten piri pintaa. No niin, ei lähdetä siltsulinjalle nytten. Hyvin kuplii ja on nimittäin jääkylmää. Olipas onneton. Mutta tämä on ihan siis äärettömän hyvää. Mitäs mieltä muut ovat? Cream soda. Nokian Panimo Oy. Kyllä on. Ääretön kautta 5. Noin ikkäästi. Nyt tuli vähän paremmin. Tämmönen pikainen juomavinkki. Ääretön kautta 5. Cream soda.